Joo, on aika todella mielenkiintoista olla täällä nyt muutama viikko täällä Piilaaksossa Paloaaltossa, koska yksi mitä Suomeen ei oikeastaan näy, niin on se, että kuinka paljon erilaisia bisnesmalleja ja jänniäkin liiketoimintoja voi olla, mitä osa ei voisi toimia Suomessa, mutta osasta pystyy paljon lainaan Suomeen. Ja täällä on super paljon erilaisia tapahtumia ihan laidasta laitaan. Siellä on erilaisia brändäysasiantuntijoista aina tekkikavereihin ja sitten WC-ihin tietysti. Erityisesti täällä, kun ollaan täällä Mustakarhussa, täällä on niin paljon hyvää sakkia, että periaatteessa ei tarvitse edes täältä lähteä pois, niin ideoita kyllä lentää ja koko ajan saa sparrausta niin kuin suuntaan toiseen. Se on kyllä niin kuin semmoinen järjettömän mukava, tiivis niin kuin yrittäjäkommuuni. Meillä on suunnitelmissa seuraavaksi laajentua USA-markkinoille. Ja Suomesta katsottuna se tuntuu aika isolta ja monimutkaiselta asialta. Mutta täällä kun viettää kuukauden ja tutustuu muihin firmoihin, mitkä on ollut tai on paraikaa samanlaisessa tilanteessa, niin se ei tunnukaan enää niin isolta. Ja ne pienet vinkit, mitä muilta firmoilta saa, ne auttaa todella paljon eteenpäin ja helpottaa asioita. Joo, meille varmaan tämä Kalifornian reissu on musiikkielämän toimijana niin ollut kyllä ehdottoman loistava asia. Ennen kaikkea niin kuin kontaktien ja partnerien hankkimisessa ja niiden löytämisessä ja sitten myös tämä muiden startup-yrittäjien tapaaminen ja heidän kanssaan keskustelu on avannut sellaisia ratkaisuja ongelmiin, joiden kanssa itsekin painii aktiivisesti. Yksi mikä on aika silmiinpistävä on se, että täällä pystyy aistimaan sen tavallaan inspiraatio. Se tulee, vaikka et haluaisikaan, niin saa tavallaan kaikennäköisiä, kun tulee joka suunnasta erilaista tietoa, uusia malleja ja kaikkea muuta, niin oppii ajattelemaan samalla tosi paljon isommin asioita, eikä nysvätä sitä omaa pikkukulmaansa. Eli täältä saa kyllä niin sanotusti tajunnan laajennusta. Äärimmäisen inspiroiva paikka ja tietenkin tämä Kalifornian aurinko on ehdottomasti ykkösasia.